Omenapäivä 2013. Tästä se lähtee. Klimmileuvat. Ei ihan. Ei vittu, se on vielä hyvän näköinen loppu. No näkyy siis siltä. Se et ole halua omena, mulla on paljon omenia tänään. Mihin vittuun se ajoo? Eihän! Mitä mennä sinne puskille? Mä käyn kysyä kuskilta. Laita video pyöriin. Se on jo. Matti, halusit sä omenaa? En. Okei, sori. Hyvää päivää jatkoa. Ei minkään tuossa. Elmo. Minkään tuossa. Haluaisit sä omenaa? Mitä sä haluat omenaa? Ei kiitos. Haluan tulee pahankin tästä. Elmo, hei. No? Kerro meille, mitä syödään omenaa. No siis eka vaihe. Otat omenan pussista. Sitten, kun sä oot ottanut sen pussista, ota tästä kiinni. Älä tiputa sitä. Sitten hakkaa sitä pari kertaa pöytään, et sit tulee pehmeä. Ja venytät sitä tälleen. Noin. Nyt se on tarpeeksi pehmeä. Sitten otat haukun. Ja maistaa sitä. Ok. Toi oli oikeasti hyvä neuvo. Vois itekin testaa. Kukaan ei oikeesti tiedä, mikä omenapäivä on. Mutta kohta näytän sen salaisuuden. Pitää vain odottaa oikeaa hetkeä. Jos joku sattuu tulemaan jopa nurkan takaa, aina kaikille voi tarjoa vähän ompua. Ei anteeksi. Haluaisitteko omenaa? Omenaa. Kaikki omenaa. Hei anteeksi, haluaisitteko te omena? Okei, hyvää päivää jatkoa. Ei, tää ei nyt meinaa toimia. Pitää löytää joku sopiva. Hei anteeksi, haluaisitteko omena? Okei, have a good day. Thank you! Suomalainen lokki! Mikä helvetti tuolle? Ota se kiinni! Ota se kiinni! Ei. En mä saa sitä tällä. Jatka. Pakko olemaan takana. Paljon omppuja. Tuokin puu on aiemmin ollut omena. Mikään ei ole ouri. Omppumies on vapaa. VR-lelukauppa. Jumalauta, mitä paskaa. Jatkakaamme matkaa asemalle päin. Ei anteeksi, haluaisitteko omena? Olemme pian saapumassa kuuluisalle Rautatien torille. Tämä on... Nyt mä laitan tän kiinni. Ketä kiinnittäisin puhumaan? Saatana muna lauka. No, mutta... Ei jotain.
Hei anteeksi. Haluaisitteko omenaa? Huh? Haluaisitteko omenaa? We want one apple. We want. Joo. Yeah, one thing. Yeah, see ya. Thank you. Ja homman, että mitenkään paha asia ole. Tässähän koittaa vaan auttaa ihmisiä. Ja myös niitä, kenellä ei ole varaa omaa ruokaa. Kuten huomasitte, hän tuotti roskiksia, mutta hän sai nytten 4 omenaa. Päivän hyvä työ tehty.